Joo, tässä taas. Käyköhän niin, että Kiina estää Talibanin paluun Afganistanissa? Tässä on ollut juttua siitä, miten kun Yhdysvallat ja länsimaat vetäytyy Afganistanista ja pienentää apua ja muuta vastaavaa, tai ainakin miesvoimaansa, niin Taliban yrittäisi uudelleen ottaa tilannetta haltuunsa. Ja onhan tämä oikein uhka sinänsä. Mäkin olen monta videota tehnyt sinne, miten siltä näyttää. Mutta Kiina voikin olla yksi tekijä tässä paketissa. No, tietenkin aiemminhan Kiina jollain tavalla ei puuttunut suoraan kuin amerikkalaiset ovat siellä. Ja Afganistan on imperiumin hautausmaa. Moni vallottaja on joutunut perääntymään siitä paikasta, koska no, on liian väkivaltainen paikka. Mutta nyt Kiina on joutunut mielenkiintoisen dilemman eteen. Se ei tykkää islamisteista. Sehän pistää islamin uskontoa kuriin tuolla uikurialueella. 2. Se ei tykkää huumekauppiaista, ellei se itse ole sitä tekemässä, niin kuin fentanyl-jutussa ja muissa. Jokainen voi itse selvittää sitä. Eli tässä on Talibanilla ja huumekaupalla on nämä pari ongelmaa. Koska Kiina päättää haluta vähän vaikutusvaltaa Afganistanissa. Koska se ei halua huumevaltiota tai islamistivaltiota tai molempien yhdistelmää missään tapauksessa naapuriinsa. Tai ainakin sellaista, jota se ei kykene kontrolloimaan. Ja Afganistanissa Kiinan kontrolli ei ole niin vahva. Mutta sillä on vahvempi kontrolli ja vipuvoima Pakistaniin ja nyt Iraniin. Ja se voi laittaa jonkin verran painetta. Tietenkin nämä maat pelaa myös omaa peliään sinänsä, että se ei ole ihan niin paljon. Mutta se voi laittaa merkittävästi painetta näille, että hei, pistäkääs islamistit kuriin omassa maassa ja ettei enää tue Afganistanissa niin paljon. Tietenkin nämä maat hieman venkuilee tässä asiassa, koska joissain tapauksissa ne voi ihan hyvin pärjätä. Tosin pitää muistaa, Iran on siia-muslimimaa. Sunnimuslimeita saa tappaa sen puolesta ihan miten päin halutaan sinänsä. Tosin sekin voi joissain räikeimmissä tapauksissa vähän kritisoida propagandasyistä. Pakistan taas haluaa hallita maataan. Siellä on armeija, joka hallitsee sen C-eliitti sinänsä. Ja se käyttää islamisteja hyväkseen, mutta se ei halua menettää niiden hallintaa. Se on sellainen, kato, ainahan ne pyrkii varomaan, ettei koira rupea puremaan tai lipeää hihnastaan sinänsä. Ja tämä on se hyvin tärkeä asia, mitä on vuosituhansia aikana tai vuosisatoja aikana opittu. Eli islamisteet on hieno lähettää hyökkäämään jotain vihollista vasta, mutta siinä on paha ongelma, jos pääsee vähän karkuun ja purasee itseään. Eli tämä halutaan pitää kurissa. Ja Kiina, sitä kiinnostaa Afganistanin niin kuin luonnonvarat sinänsä, kaivokset ja muut. Tosin se luultavasti lähettää omat miehensä hoitamaan sitä, eikä paikallisia juttuja. Mutta se pelkää niin kuin sitä, että mitä Taliban tekee sinänsä. Ja tälle se voi laittaa kohtalaisesti painetta. Ja tämä voi olla, joka estää Talibanien ja huumekauppojen valtaannousua. Kiina rupeaa vastustamaan niitä ja rupeaa luultavasti tukemaan sellaisia, jotka taistelee näitä vastaan merkittävästi. Ja se voi olla, joka tietyllä tavalla rauhoittaa Afganistanin. Tai en mä nyt siellä rauhoittaako, mutta estää Talibanien ja huumekauppiaiden merkittävää nousua, ainakin jossain määrin. Ja ehkä tämä on tietyllä tavalla Afganistanin jonkinlainen pelastus sinänsä. Hallinto tai ne paikalliset joutuu, että ehkä meidän täytyy jotain tehdä sitä. Vaikka siinä maalla on hemmetisti ongelmia, niin ehkä ääri-islamistit ja huumekauppiaat ei pääse valtaan, koska Kiina puuttuu siihen asiaan jollain tavalla. Ja pakottaa, niin kuin sanoin, Pakistanin ja Iraninkin kanssa, että niidenkin olisi tehtävä jotain. Tai ettei ne ainakaan tukisi näitä islamisteja. Kenties tämä on kortti, joka tulee tapahtumaan. Katsotaan, miten käy. Tässä kaikki. Jatko.